Työllisyysrahasto on tärkeä osa suomalaista sosiaaliturvajärjestelmää. Tuomme turvaa työelämän muutoksissa. Rahoitamme työttömyysturvaa, aikuiskoulutusetuuksia, työttömyys- ja aikuiskoulutustukiajalta kertyvää työeläkettä sekä palkkaturvaa. Työttömyysvakuutusmaksua maksavat työnantajat ja 17–64-vuotiaat palkansaajat. Työnantaja pidättää työntekijän palkasta maksun ja maksaa sekä oman että työntekijänsä osuudet työttömyysvakuutusmaksuista työllisyysrahastolle. Työnantajan maksamaan työttömyysvakuutusmaksuun kuuluu myös omavastuumaksu. Työnantaja voi olla velvollinen maksamaan omavastuumaksun, jos hän on irtisanonut tai lomauttanut ikääntyneen työntekijän ja tämä on jäänyt pitkäaikaisesti työttömäksi tai lomautetuksi. Omavastuumaksuilla rahoitetaan irtisanomisista ja lomautuksista aiheutuneita työttömyysetuusmenoja. Summa sisältää myös työsuhteen päättymisriidat ja työsopimuslain mukaisen yhteensovituksen osuuden. Työnantaja, joka on päättänyt työntekijän työsuhteen työsopimuslain säädösten vastaisesti, on velvollinen maksamaan työntekijälle korvausta. Valtio rahoittaa verovaroista osuuden työttömyysturvasta. Työllisyysrahasto hoitaa valtion osuuden työttömyysturvasta työttömyyskassoille. Maksamme ansiosidonnaisen päivärahan osuuden työttömyyskassoille. Palkansaajista 85% kuuluu työttömyyskassaan. Maksamme Kelalle niiden henkilöiden osuuden työttömyysturvasta, jotka eivät kuulu työttömyyskassaan. Rahoitamme aikuiskoulutustukea. Aikuiskoulutustukea voivat saada työelämässä olevat palkansaajat ja yrittäjät, joilla on vähintään 8 vuotta työhistoriaa. Rahoitamme ammattitutkintostipendejä. Ammattitutkintostipendi myönnetään ammatillisen tutkinnon suorittaville, joilla on vähintään 5 vuotta työhistoriaa tutkinnon suorittamiseen mennessä. Maksamme työttömyysturvan ja aikuiskoulutustuen ajalta kertyneen työeläkkeen eläketurvakeskukselle ja valtion eläkerahastolle. Maksamme palkkaturvan osuuden työ- ja elinkeinoministeriöön. Työntekijä voi saada palkkaturvaa, jos hänellä on palkkasaatavia, jotka johtuvat työnantajan maksukyvyttömyydestä. Rahoitamme koulutuskorvausta, jota työnantaja voi hakea työntekijöilleen järjestämästään koulutuksesta. Koulutuskorvaukseen ovat oikeutettuja työnantajat, jotka eivät voi vähentää koulutusmenoja verotuksessa. Esimerkiksi kunnat, seurakunnat, yhdistykset ja säätiöt voivat hakea koulutuskorvausta. Työllisyysrahaston suhdannepuskurissa oli vuoden 2020 alussa varoja lähes 1,7 miljardia euroa. Suhdannepuskuria kartutetaan, kun Suomen talous kehittyy hyvin. Puskuriin kertyneitä varoja voidaan käyttää talouden laskukausina ja näin hillitä painetta nostaa työnantajien ja palkansaajien työttömyysvakuutusmaksuja. Koronapandemian aiheuttaman jyrkän lomautusten määrän ja työttömyyden kasvun vuoksi myös rahoittamamme työttömyysturvamenot kasvoivat hyvin merkittävästi. Käytimme menojen rahoitukseen suhdannepuskurin varallisuutta yli 600 miljoonan euron verran. Vuonna 2020 palkansaajat ja työnantajat rahoittivat työttömien, aikuisopiskelijoiden ja eläkeläisten päivittäistä elämää lähes 4 miljardilla eurolla.